Lellyalfa. Moi mun maailma. Sä varmaan oletat, että mä toivotan sulle hyvää itsepäisyyspäivää. Mut en todellakaan toivota. Tää on nimittäin maailman surkein päivä. Meidän presidentti hyljeksi mua. Mä pukeuduin heti aamulla tähän mun hienoon yksisarvismekkoon. Ja ootin kiltisti kotona mun kutsua sinne linnanjuhliin. Mut ei se vaan tullu. Se idiootti Pastelioni varmaan kadotti sen. Tai ehkä se otti sen itelleen ja meni mun paikalle. Oikeesti hei, tosi tärkeetä. Mikä vandaali. Meidän isi maksaa veroja, niin toiset pääsee bilettää sillä aikaa, kun mä istun kotona ja pillitän. Ihan öpistä. Olisin vaan halunnut telkkariin. Sit mä olisin voinut häikästä kaikki mun kauneudella. Ja mun luokan tyhmin idioottikin olisi ihastunut muhun. Sitä paitsi kaikki mun harjoittelukin meni ihan hukkaan. Mä harjoittelin nimittäin kättelemistä mun pehmolelunkaan jo ainakin kuukauden. Kattokaa nyt vaikka, mä oon ihan pro. Mä soitakin saman tien sille prepsalle ja vaadin, että se lähettää mulle hepilokterin tai sit hevosvaunut, jommat kummat. Nyt mä pääsen heti paikalla kättelee sitä. Muuten mä en ala. Tai sit mä murtaudun sinne kukkavieraaksi. Kyllä sit katuis mun hylkimistä. Ei muuta tällä kertaa. Toivottavasti sun juhlat yhtä floppia.